Hautamäki. Hautamäki. Ja Itso, Monola. Ja Kupsi tuli tuolta Ohtaasarven kautta tänne Joisuun seuraavalla kokopanolla. Eli maaliin tulee numero 1 Ville Iiskola. Mika Turunen. Ja numero 4 on Mika Lähderinne, joukkueen kapteeni. Ja kapteeni kontrolina on Kutaovi. Marko Kivilä. Kattele on täällä näkö yhtä semmoista, mikä pärjää meidän porukka. Hey!